tämä komea kahdeksikko paikan päällä. Ja tuota, Li Andersson, tervetuloa Ouluun. Kiitos. Lyhyet lämmittelykysymykset kaikille. Li Andersson, olette naimisissa ex-jääkiekkoilijan kanssa. Sanoisitteko, että oletteko te puolustaja, hyökkääjä vai maalivahti? No, me emme ole ehtineet naimisiin kyllä vielä. Tämä olisi varmaan hyvä paikka mun ehdottaa sitä hänelle, mutta uskon, että hän ei tätä striimiä seuraa. Mutta kyllä mä näen itseäni ehdottomasti hyökkäävässä positiossa. Mm-hmm. Mutta kotiin ei lähtenyt siis terveisiä kuitenkaan vielä. Ehkä loppuillasta. Olli Rehn, te olette puolestaan jalkapallomiehiä. Ottaisitteko manageroitavaksenne AC Oulun vai Ropsin? Ai. Tuli paha. Kiitos kysymästä. Rovaniemellä on aika hurja kotiyleisö, siitä on tuntumaa. Ja taas Oulusta mulla on erittäin hyviä muistoja, koska mun viimeinen pääsarjan maalini on Oulun Raatin kentältä. Ehkä tällä hetkellä juuri tietää molempien seurojen tilanteen, niin pikkasen kallistuisin AC Oulun puolelle kaikista huolta. No niin. Ehkä jos vaalit eivät käänny puolelle, niin tässä olisi sitten neuvottelupaikkaa Oulun suuntaan. Jussi Halla-aho, lämpimästi tervetuloa Ouluun. Tämä Oulu tunnetaan tällaisesta aika raskaasta musiikkimausta ja teidätkin tunnetaan metallimusiikkimiehenä. Seisotteko tämän sanonnan takana, että hevillä ei häviä? Joo. Nyt tuli helppo kysymys, vastaan lyhyesti, että kyllä. Kiitos. Jatketaan vähän musiikkiteemalla. Jutta Urpilainen, teidätkin on monta kertaa todistettu laulamassa ja julkisestikin, mutta ette päässeet mieskaartin mukaan Elämäni biisi -presidentin vaaliohjelmaan. Voisitteko te nyt kertoa meille, mikä olisi teidän elämänne biisi? Niitä on monta. Mutta yksi ehdottomasti tärkeä biisi on Aikuinen nainen. Olen itse aikuinen nainen ja se on myöskin kaikkien aikuisten naisten voimabiisi, jota ainakin semmoisena tiukkoina hetkinä on yhdessäkin laulettu. Et kyllä mä sanoisin, että aikuinen nainen mä oon ja niin edelleen. No niin, karaokeissa tavataan. Mika Aaltola, olette kertoneet, että olette koira-ihmisiä ja kotoa löytyy ilmeisesti terrierejä. Kyllä. Jos teidän pitäisi kuvailla itseänne joku koiraroidun kautta, niin onko se terrieri vai joku muu? No, mulla oli Seferi, Saksan paimenkoira, 15 vuotta, Scholz nimeltään, Amerikasta lähtöisin. Ja se oli kyllä upea koira, eli jos saisin itseni eläimeksi loihtia, niin ehkäpä se olisi tuo Saksan paimenkoira. Alexander Stubb, kaikki me tiedämme, että te olette himokuntoilija, triatlonisti, mutta täytyyhän teillekin olla paheita. Mikä se on? Jos vaimolta kysyisi, niin varmaan se, että mä on liikaa sosiaalisessa mediassa. Lukitaan se. Sari Essayah, teiltä on varmaan väsymykseen asti kysytty kävelyaiheisia juttuja. Pahoittelen, edelleen tulee sellainen, mutta haluaisin tähän vastauksen, kun vanhan sanonnan mukaan kävely on urheilulaji, jossa kilpaillaan siitä, kuka kuiskaa kovimmin. Onko tämä tuttu sanonta? Voisitteko te kertoa, mitä se tarkoittaa ja voiko tällä tyylilajilla voittaa kenties pärjätä presidentinvaaleissa? No, tämähän on lähtenyt Tahko Pihkalalta minun käsittääkseni ja ymmärtääkseni Tahko Pihkala on myöskin suomalaisen pesäpallon isä, joten mä sanoisin, että tässä pelissä pärjää kyllä syöksymällä ja tekemällä kummari. Okei. Ja Pekka Haavisto, tervetuloa Ouluun. Kiitos. Olette kuplavolkkariharrastaja. Miksi kupla? No, opettelin ajamaan veljeni kuplalla maalla 12-vuotiaana. Siinä oli tyyny pehvan alla, että näki jotain lasista ulos ja jotain peltotietä pitkin. Ja silloin tietysti auto vähän romuttu välillä ja piti vähän korjata ja fiksata ja siitä se on lähtenyt. Mutta se on aidosti ainoa auto, jota mä osaan korjata. Et nyt avaan nykyään konepelin, en ymmärrä enää mitään, mitä siellä on. Kiitos.
Upea saada teidät kaikki Ouluun. Lähdemme tenttiin aivan tuota pikaa, mutta lämmitellään tuohon ensimmäiseen teemaan. Lappuäänestyksellä teille on jaettu sinne punainen ei ja vihreä jaa lappu, joten nyt sitten lappu äänestämään kohti ensimmäistä tenttiteemaa. Ja kysymys on rautatieaiheinen. Onko Turun tunnin juna tärkeämpi kuin Ruotsin kautta toteutettava Jäämeren rata? Kyllä vai ei? No ei se tärkeämpi ole. Ehkä tentaattorit Petri ja Sauli jatkavat tästä. Kiitoksia. Aloitetaan ensimmäisellä teemalla, mikä on turvallisuus ja huoltovarmuus, ja jatketaan tätä rata-asian käsittelyä. Huoltovarmuuden parantaminen vaatisi Suomesta suoria pohjoisia yhteyksiä Ruotsiin ja Norjan satamiin. Asia ei ole uusi. Viimeisin useita reittivaihtoehtoja sisältynyt suunnitelma valmistui runsaat 4 vuotta sitten. Ja Jäämeren rataa selvittäneen työryhmän loppuraportissa esiteltiin eri ratalinjauksia. No, kutakuinkin samoilla Suomelle tulevilla kustannuksilla tähän Turun ja Helsingin väliselle tunnin junaan, niin saataisiin Jäämeren radan tärkeä yhteys, kauppa- ja huoltoreitti Suomeen pohjoisen suunnasta Ruotsista. Miten toteuttamiskelpoisena näette tämän pohjoisen huoltoreitin, ja olisitteko presidenttinä sitä valmis ajamaan Pohjoismaiden kesken, ja aloitetaan ehdokas Halla-ahosta? No, tilanne on tietysti muuttunut viimeisten 2 vuoden aikana maailman tapahtumien vuoksi ja siksi, että Suomi on liittynyt ja Ruotsi toivon mukaan on pikapuoliin liittymässä NATOon. Ja tämä pakottaa lähestymään uudelta pohjalta koko tämän alueen ja myös Suomen strategista turvallisuutta ja puolustussuunnitteluun liittyviä kysymyksiä. Uskoisin, että suuressa kuvassa näiden liikenneyhteyksien ja satamayhteyksien merkitys varmasti tiedostetaan kautta puoluekentän ja kaikkien ehdokkaiden kesken ja myös kansalaisten keskuudessa. Se, että miten se käytännössä toteutetaan ja miten ja minkä kustannuksella rahoitus mahdollisesti sitten turvataan, niin se on enemmän käytännön kysymys, jonka täytyy pohjautua asiantuntijatyöhön, enkä pitäisi oikein viisaana, että me lähdemme mikromanageroimaan presidenttitentissä haluamatta mitenkään tietenkään ohjata teitä teidän työssänne. Te kysytte mitä kysytte ja me vastaamme mitä vastaamme. Mika Aaltola, voitaisiko käyttää EU:n ja NATOn rahoitusmahdollisuuksia? No siis pohjoinen Suomihan on geostrategisesti oikein kruunun jalokivi Suomelle. Miettikää siis maayhteydet Ruotsiin, Norjaan. Ja sitten tietenkin toi itäinen kasvava uhka, niin täällä on paljon tekemistä ja on aina pitänyt päivänselvänä sitä, että tuo toinen henkireikä Suomelle pitää saada. Me ollaan liian Itämeri riippuvaisia, eli ratayhteys, joka jo on olemassa, sen vahvistaminen Ruotsin ja Norjan kautta ei maksa paljon ja saadaan se toinen henkireikä ja päästään takaisin siihen itsenäisyyden jälkeiseen perustrategiaan Suomelle mereltä merelle. Li Anders. Joo, on syytä, mä huomautan nyt ensin selkeyden vuoksi, että itse kannatan kyllä myöskin tätä Turun tunnin junaa lämpimästi. En kuitenkaan näe, että se olisi tärkeämpi kuin esimerkiksi nämä rastayhteydet, vaan tosiasia on se, että meillä on useita yhtä tärkeitä raideinvestointitarpeita Suomessa tällä hetkellä. Se koskee näitä yhteyksiä sinne Tromsan ja Narvikin satamiin. Itse olen sanonut jo viime eduskuntavaaleissa, että pidän erittäin tärkeänä näitä ihan huoltovarmuuden näkökulmasta. Mutta sitten meillä on muitakin tärkeitä raideinvestointeja Helsingistä länteen, Helsingistä itään, myöskin tätä pohjoista ratasuuntaa, mikä meidän sitten kansantalouden, työvoiman liikkuvuuden, aluekehityksen kannalta jollain aikavälillä pitää toteuttaa. Jutta Urpilainen ja sitten Pekka Haavisto. Samaa mieltä. Kannatan myöskin Turun tunnin junaa, mutta sen ohella kannatan myöskin pohjoisen ratahankkeita. Ja kyllähän väistämättä katse kääntyy pohjoiseen. Me tarvitaan uutta talousmaantiedettä. Meidän on huomioitava se, että itse asiassa pohjoinen on ainoa maayhteytemme maailmalle ja myöskin side läntisiin liittolaisiimme. Tästäkin syystä
näiden infrahankkeiden eteenpäin vieminen on tärkeää. Mutta samalla haluan sanoa sen myöskin rehellisesti, että tasavallan presidentillä on vain rajalliset vaikutusmahdollisuudet näihin infrahankkeisiin. Eli siitä päättää viime kädessä valtioneuvoston esityksestä eduskunta. Mutta mitä tasavallan presidenttinä olisin valmis tekemään? Olisin valmis keskustelemaan Ruotsin ja Norjan valtiojohdon kanssa, jotta voisimme edesauttaa yhteisen pohjoisen strategian laatimista näiden pohjoismaiden kesken. Haavisto. No, ensinnäkin ajattelen niin, että ratahankkeita ei pidä panna toisiaan vasten. Ylipäätään se, että raideliikenne kehittyy on meidän intressissä, olisi sitten Turun suuntaan tai olisi tänne pohjoiseen, ja on tärkeää viedä näitä molempia eteenpäin. Mutta ehkä tästä kokonaiskuvasta niin ajattelen niin, että meidän täytyy varautua valitettavasti tilanteeseen, jossa Itämeren liikenne ei toimi normaalisti. Ja silloin huoltovarmuus kulkee pohjoisen kautta, se kulkee Ruotsin, Pohjois-Ruotsin kautta, Norjan satamien kautta tarvittaessa. Ja siinä tarvitaan sekä näitä ratainvestointeja, ratayhteyksiä, että parempia maantieyhteyksiä. Ja tätä kokonaisuutta pitää harkita. Siellä tulee sitten EU:n sotilaallisen liikkuvuuden resurssit ja tämän tyyppiset asiat. Siellä tulee NATO puolustussuunnittelukysymykset vastaan. Ja kaikkia näitä kannattaa käyttää myöskin pohjoisen asian edistämiseen. Tämähän lisää myöskin elinkeinojen mahdollisuuksia. Ja sitä ei tarvitse ajatella aina vain kriisien kautta, vaan ylipäätään elinkeinojen lisääntymisen kautta. Ja tuo elinvoimaa pohjoiseen, ja siksi niitä kannattaa myös edistää. Olli Rehn ja sitten Alexander Stubb ja lopuksi sarjassa. Pohjoisen Suomen merkitys korostuu tässä kiristyvässä geopoliittisessa tilanteessa ja Suomen NATO-jäsenyyden myötä Suomen turvallisuuden ja huoltovarmuuden kannalta. Ja oikeastaan puhuisin ehkä Jäämeren radan sijaan Atlantin radasta siitä, että millä tavalla me, niin kuin kollegat ihan oikein sanoivat, parannamme meidän huoltovarmuuttamme koko Suomen kannalta. Meidän vientituonti on 9% riippuvaista Itämerestä ja se on aika riskialtista. Sen takia me tarvitsemme väylät Narvikkiin ja Tromsöön, Narvikkiin ratareitti joko Kolarin kautta tai jotain muuta reittiä Haaparannan kautta. Ja tämä tarkoittaa myös sitä, että kannattaa selvittää valtatie 21 suunta Tromsön suuntaan. Eli käynnistäisin ja kannustaisin hallitusta käynnistämään neuvottelut Norjan ja Ruotsin hallituksen kanssa siitä, että millä tavalla näitä yhteyksiä vahvistetaan. Ne on tärkeitä sekä Suomelle, Norjalle että Ruotsille, totta kai ennen kaikkea Suomelle. Ja Stubb ja Essayah. Joo. Varmaan tämä on niin omalla tavallaan esimerkki uudesta turvallisuuspoliittisesta tilanteesta ja siitä, miten asiat voi joskus kääntyä päälaille. Mä oon samalla linjoilla Jussin ja Ollin kanssa. Ei pidä nähdä ratahankkeita jollain tavalla vastakkain tai nollasummapelinä Turun tai Jäämeren kautta. Aikaisemmin me joudumme argumentoimaan aika usein tämän tyyppisiä ratahankkeita, vaikkapa elinkeinoelämän tai vapaan liikkumisen, nopeamman liikkumisen kautta. Nyt siihen voi käyttää argumenttina turvallisuutta, huoltovarmuutta ja vähän kuten Mika sanoi, geopoliittista asemaa. Ja silloin mä päätyisin samaan, mitä Jutta tuossa totesi, että NATO-pöydissä tästä voisi keskustella ikään kuin yhtenä mahdollisuutena. Eli tarkoitan tällä sitä, että minun mielestä meidän NATO-jäsenyys ja tämä nykyinen turvallisuuspoliittinen tilanne on hyvä mahdollisuus kehittää erilaisia suurempia infrastruktuurihankkeita, kuten tätä Jäämeren rataa. Yes. Nämä ei ole todellakaan nämä hankkeet tämmöisiä joko taivaan sekä että, ja tähän vielä lisäisin tärkeän itäradan, joka hallitusohjelmasta löytyy. On muistettava, että Itä- ja Pohjois-Suomen elinvoima niin on tänä päivänä turvallisuuspoliittinen kysymys eikä aluepoliittinen kysymys. Ja sitten täytyy huomioida se, että on mahdollisuus myöskin saada tätä military mobility-rahoitusta näihin hankkeisiin, CEF-rahoitusta, jota haetaankin aika moniin hallitusohjelmassa oleviin hankkeisiin. Ja näen tärkeänä myöskin, että näitä neuvotteluja käydään niin kuin strategisella tasolla sekä Ruotsin että Norjan kanssa, jotta voidaan yhteensovittaa nämä hankkeet. Ja tietysti, jos ajatellaan niin kuin satamiin meneviä yhteyksiä, niin silloin tietenkin on tärkeää, että Norjan puolella esimerkiksi Narvikissa ja Tromsassa, niin siellä tehdään sitten tarvittavia investointeja, jotta niin kuin satamien kapasiteetti pystytään nostamaan. Ja jos katsotaan koko pohjoisen aluetta näissä kolmessa Pohjoismaassa, niin kyllähän täällä on valtavan suuret mahdollisuudet liittyen energiateollisuuteen, mineraaleihin. Että kyllä mä ymmärtäisin, että tämän tyyppisiin hankkeisiin löytyy myöskin sitten kiinnostusta ihan elinkeinoelämän puolelta, ja sitä kautta on myöskin mahdollisuus
mahdollisuus saada näitä infrahankkeita nopeammin ehkä eteenpäin erityyppisillä rahoitusjärjestelyillä kuin kenties muuten tällaisessa niin kuin budjettirytmissä, mitä joudutaan niin kuin, valtiorahoissa aina noudattamaan. Kiitoksia. Siirrytään maalta merelle, mutta pysytään huoltovarmuudessa. Näin aikoina on aivan mahdollista, että Itämeren meriliikenne pystytään joko pysäyttämään tai ainakin vakavasti häiritsemään. Esimerkiksi Venäjä on tätä GPS-häirintää harjoittanut ja voidaan kuvitella vakavampiakin tilanteita sinne, irtonaisia miinoja vahingossa liikkumassa. Suomen ulkomaankauppa kulkee likimain kokonaan Itämeren kautta. Kertokaa ihan konkreettisesti, että miten meidän pitää varautua meriliikenteen vakavaan häiriöön. Ja jos se alkaa näkyä vaikka ihmisten ruokakaapeissa ja kauppojen valikoimissa. Jutta Urpilainen aloittaa. No totta kai varautumista tarvitaan monenlaista. Ja yksi on tietenkin se, että me olemme esimerkiksi ruokaturvan ja ruokahuollon osalta entistä omavaraisempia. Että kun itse olen pohjoisin ehdokas ja tietenkin tunnen myöskin nämä pohjoisen alueen haasteet aika henkilökohtaisestikin, niin kyllä yksi sellainen iso kysymys, joka aina ihmisten kanssa keskustellessa nousee esille, on esimerkiksi meidän ruokahuollon ja ruokatuotannon tulevaisuus. Ja minä näen sen itse henkilökohtaisesti nimenomaan huoltovarmuuskysymyksen. En sen takia energiaomavaraisuus, ruoantuotannon osalta omavaraisuuden parantaminen, nämä on sellaisia niin kuin pidemmän aikavälin kysymyksiä, joihin kannattaa satsata ja jolla meidän sitten sitä niin kuin resilienssiä ja kriisinsietokykyä voidaan vahvistaa. Mutta sen lisäksi sitten totta kai on tärkeää tehdä sekä hybridi- että kybervaikuttamisen osalta, niin kuin kuvasit, tämä GPS-vaikuttaminen on tyypillistä, uuden tyyppisiä konnuksia, joita Venäjä meille osoittaa, niin tehdä myöskin kansainvälistä yhteistyötä. Ja siinä Euroopan unioni on meille tärkeä yhteistyökumppani, kuten myöskin NATO, jonka puitteissa tätä meidän niin kuin resilienssiä ja kriisinsietokykyä voidaan vahvistaa. Ja sitten sanoisin ehkä kolmantena näkökulmana ylipäänsä tämä kokonaisturvallisuuskäsitteen, joka Suomessa on tosi vahva. Me ei aina osata arvostaa tätä viranomaisyhteistyötä ja myöskin valmiutta, joka Suomessa on poikkeuksellisen hyvä, jos ihan vertaa moniin muihinkin Euroopan unionin jäsenmaihin. Ja sen takia olen kannustanut itse komissaarina riippumatta meidän hallituksesta viemään tätä kokonaisturvallisuuden konseptia myöskin Eurooppaan, koska minusta siinä on myöskin vientituotteeksi. Kiitos. Haavisto. Tämä meriliikenteen turvallisuuden valvominen on ihan yksi puolustusvoimien ydintehtäviä ja ajatellaan nyt kahta asiaa, normaalia meriliikennettä ja kaikkea mitä on tuolla meren alla, eli meidän kaapelit, meidän sähköyhteydet, meidän tietoliikenne, kaasuyhteydet ja kaikki nämä. Ja olihan tämä melkoinen näytelmä, kun kiinalainen alus pystyy ankkurillaan katkaisemaan Suomen ja Viron välisen energiayhteyden ja kaasuputken. Jos ei olisi ollut tätä LNG-laivaa, varavarastoa, niin tämä olisi ollut tuhoisa onnettomuus tai tuhoisa teko. Eli tässä mielessä varautuminen energiapuolella, kaikessa tietoliikenteessä, näiden haittojen ennaltaehkäisy ja sen miettiminen, miten pärjätään ilman näitä yhteyksiä jossain tilanteessa, mutta sitten ruokahuollon osalta tietysti vaihtoehtoiset reitit, varastointi, ruokaturvan järjestäminen on aivan avainasia. Ja voisi sanoa, että tässä merellisessä valvonnassa tietysti se, että meillä puolustusvoimat saa uutta kapasiteettia näissä asioissa on hyvä. Kun ollaan yhteistyössä Ruotsin kanssa, niin silloin tämmöinen jopa sitten meren alla tapahtuvien asioiden valvonta, sukellusvenekapasiteetti ja tämän tyyppinen on merkityksellistä, eli sitäkin NATO tuo sitten enemmän tullessaan. Jos saa pyytää, niin lyhentäkää vastauksia ihan hivenen. Jussi Halla-aho. Edellisen kysymyksen kohdalla jo pohdittiin tätä Suomen saariproblematiikkaa ja riippuvuutta nimenomaan Itämerestä, jossa, kuten kysymyksessäkin todettiin, liikennettä on helppo häiritä muinkin kuin sotilaallisin keinoin, mutta oikeastaan jo koronapandemia havahdutti varmaankin ihmisiä siihen, että miten haavoittuvaista meidän esimerkiksi ruokatuotantomme on, ja silloin moitittiin viranomaisia siitä, että meillä varastot olivat vanhentuneet tai ne olivat vajaat, mutta ehkä perusongelma on kuitenkin se, että meiltä puuttuu kyky valmistaa monia sellaisia tuotteita, joiden puuttuminen ajaa meidät hyvin nopeasti kriisiin. Monelle ja itsellenikin tuli yllätyksenä esimerkiksi se, että kuinka täydellisen riippuvainen meidän perusruuan tuotantomme ja maataloutemme on
on sekä ulkomailta tuotavista erilaisista aineista ja raaka-aineista, mutta myös ulkomaisesta työvoimasta. Ja jos me haluamme suojata itseämme maailmalla tapahtuvilta kriiseiltä, niin kyllä meidän täytyy sekä teollisuudessa että ruoantuotannossa parantaa kykyämme valmistaa elämisen kannalta välttämättömiä perushyödykkeitä. Esimerkiksi meidän teollinen riippuvuutemme Kiinasta on tikittävä aikapommi. Jos Aasiassa tapahtuu jotain, mikä pakottaa meidät tai johtaa länsimaiden ja Kiinan väliseen välirikkoon tai kauppasuhteiden vakavaan häiriintymiseen, niin se tarkoittaa katastrofia sekä teollisuudelle että kuluttajille täällä. Ja tällaisiin skenaarioihin olisi kyllä hyvä strategisen suunnittelun tasolla varautua kohentamalla teollisuuden toimintaedellytyksiä Suomessa. Otetaan Olli Rehn ja Sari Essayah lyhyesti. Joo, kiitoksia. Tässä on tullut erinomaisia ehdotuksia ja oikeastaan ehdottaisin, että sitten vaalien jälkeen, joka tulee valittua presidentiksi, niin voisi koota ehdokaskollegoista tällaisen kokonaisturvallisuuden komitean tekemään esityksiä hallitukselle. Pari seikkaa tästä lyhyesti. Eli tämä vaihtoehtoisen reitin käsittely, tai se käsiteltiin jo ensimmäisen kysymyksen yhteydessä, eli Atlantin radan suunta, se on valtavan tärkeää, koska meillä on riippuvaisia Itämerestä tällä hetkellä ulkomaankaupan osalta. Mutta sen lisäksi kyllä meidän kriisinkestävyyden kannalta meidän pitää huolehtia arjen turvallisuudesta eri asteisissa kriiseissä, ja se tarkoittaa sitä, että meidän pitää varmistaa leipä ja lämpö suomalaisille kaikissa tilanteissa, riittävän omavarainen ruoantuotanto ja omavarainen energiatalous. Tämä on siitä vain yhden esimerkin, joka on vahvistanut meidän energian vallan huoltovarmuutta pitkäjänteisellä työllä pohjoismaisessa yhteistyössä. Eli Suomen ja Ruotsin välillä tällä hetkellä rakennetaan vahvaa siirtoverkkoa, Aurora-verkkoa Pohjois-Suomen ja Pohjois-Ruotsin välillä. Ja se on ollut Suomen hallituksen tavoite pohjoismaisessa yhteistyössä ja se on edennyt pitkälti tuon ansiosta ja se tulee vahvistamaan osaltaan Suomen huoltovarmuutta energiatalouden puolella. Otetaan Essayah, Andersson ja Stubb ja sitten vaikka opiskelijakysymys siihen. Joo, ensinnäkin tämä meidän huoltovarmuusmalli, jossa siis julkinen ja yksityinen puoli, myöskin kolmas sektori on yhdistettynä, niin tämä on juuri sellainen, jota muualla Euroopassa katsotaan ja halutaan tällainen malli olla rakentamassa. Mulla oli mahdollisuus viime syksynä vierailla Ruotsin maatalousministeri Peter Kylgrenin vieraana, joka on myöskin KD-puolueesta, kun sielläkin kristillisdemokraatit on hallituksessa. Ja kaikki kysymykset sit mediatilaisuudessa meidän tapaamisen jälkeen niin liittyvät tähän Suomen huoltovarmuusmalliin ja ruuan korkeaan omavaraisuusasteeseen. Meillähän ruuantuotannossa on 80% omavaraisuusaste, mutta meillä on myöskin sitten tiettyjä sellaisia haavoittuvuuksia, esimerkiksi lannoitteisiin liittyen, samoin polttoaineisiin, komponentteihin, maatalouskoneisiin. Emme me näissä kaikissa ole omavaraisia, ja ne on todella tärkeitä tuotannontekijöitä silloin, kun puhutaan ruoantuotannosta. Mutta sinällänsä se, että me pidetään suomalaisen maanviljelijän puolta, pidetään huolta, että meillä on kannattavaa maataloutta, varmistetaan, että meillä on ruoantuottajia jatkossakin, niin se on kaikkein parasta huoltovarmuuden kannalta. Ja tässä suomalaisessa mallissahan lähdetään siitä, että meillä on iso joukko yksityisiä yrityksiä, jotka on valtion kanssa tehnyt sopimuksen, että aina löytyy tiettyjä strategisia aineita ja lääkkeitä ja vastaavia varastoista. Mutta niin kuin nähtiin tuossa, kun korona-aika alkoi, niin tähän tuli varsin nopeasti ja meidänkin mallissa on niin kuin paljon vielä sparraamista ja kaikista asioista, mitä oltiin kuviteltu, että meiltä löytyy, niin ei sitten tiukan paikan tulle löytynytkään. Että siinä mielessä niin tämä meidän malli pitää pitää terävästi hyvässä kunnossa, mutta tämä on tällä hetkellä se, mitä muuallakin Euroopassa halutaan olla tekemässä. Kiitos. Lyhyesti Andersson. Joo, kiitoksia. Yritin listata tänne mahdollisimman konkreettisia pointteja ja ensimmäinen niistä tuli itse asiassa nyt tässä Sarin puheenvuorossa, koska ruoantuotannon osalta minun ymmärtääkseni nimenomaan tämä lannoiteriippuvuus on sellainen, mihin meidän pitäisi kiinnittää huomiota, joka myöskin hyvin selvästi nousi esille edellisellä hallituskaudella tämän energiakriisin yhteydessä. Eli siinä niin kuin identifioitiin yksi tällainen riippuvuus, mikä meillä on, jossa myöskin on vaihtoehtoisia ratkaisuja, tällaisia lantapohjaisia vaihtoehtoja ynnä muita,
biopohjaisia lannoitteita, joita olisi mahdollista kehittää täällä ja sitten samanaikaisesti myöskin lisätä meidän omavaraisuutta ikään kuin maatalouden osalta. Toinen tällainen konkreettinen nosto liittyy meidän huoltovarmuuskeskukseen ja varastoihin, mihin osittain tässä jo viitattiin. Eli tämähän on tällainen suomalainen malli nimenomaan, mistä muut nyt ottavat oppia. Meillä on varastoituna esimerkiksi polttoaineita, ainakin niin kuin sen verran, että tämmöisen suhteellisen lyhyen kriisin ajaksi ne riittää. Ja tätä järjestelmää totta kai meidän pitää vaalia ja kehittää myöskin niin, että me jatkuvasti myöskin pohditaan, mihin kaikkiin uhkaskenaarioihin meidän kannattaa varautua ja mitä kaikkea sitten meidän omissa huoltovarmuusvarastoissa ottaa huomioon. Kolmantena nostaisin vielä tämän Ruotsi-Norja-yhteistyön esille. Tässä nyt todettiin, että nämä vaihtoehtoiset reitit ovat totta kai tällaisessa pidempiaikaisessa kriisissä ja miksei lyhytaikaisemmassakin kriisissä oleellisia. Ei vain raideyhteydet, myöskin tieyhteydet. Ja minun mielestäni sen lisäksi, että me käydään neuvotteluja liittyen näihin liikenneinvestointeihin, niin Ruotsi, Norja, Suomi kannattaa myöskin yhdessä tehdä sellaista skenaariotyötä. Eli yhteistä varautumista siihen, miten toimitaan sellaisessa tilanteessa, että Itämerelle tulisi tämmöinen laajamittaisempi häiriö. Alexander Stubb, yksi pointti. Itse asiassa, koska kysymys oli kaksiosainen, niin ajattelin heittää kaksi. Eli ensimmäinen liittyy Itämeren skenaarioon, jossa tapahtui joko häiriö, ja sitten toinen oli huoltovarmuus ja ruoantuotanto. Se ensimmäinen hoituu sitä kautta, että me olemme nyt liittokunnan jäsen ja meillä on kyky ikään kuin vaihtaa informaatiota ja käyttää toistemme kalustoa erilaisiin tehtäviin. Paljonhan puhutaan meidän NATO-jäsenyyden osalta esimerkiksi siitä, että me olemme Suomi siis vahvoja maalla ja ilmassa ja Ruotsi taas ilmassa ja merellä. Pekka viittasi siihen tuossa aikaisemmin. Kun on katsonut meidän kokonaisturvallisuuskonseptia, niin en ole hirveän huolestunut siitä, että pystytään joku ylimalkainen häiriötilanne Itämerellä luomaan, tai jos on, niin ollaan siihen valmiita. Toinen, kävin ajantasaistamassa huoltovarmuusinformaatiota niin Janne Känkäseltä, joka meillä huoltovarmuuskeskusta johtaa, ja ainakin minulle jäi aika hyvä kuva siitä, mikä valmius meillä on polttoaineiden kohdalla, ja erityisesti mikä valmius meillä on ruoantuotannon omavaraisuudessa. Siis se on tämä 80% luokka, joka on yksi maailman korkeimmista. Eli tässä niin jälleen kerran ehkä rauhoittaisin sitä keskustelua. Skenaarioita katsotaan ja huoltovarmuuskeskus on ajantasaistanut toimintansa hyvinkin vahvasti. Ja kuten Sari tuossa aikaisemmin totesi, niin tällä hetkellä meidät nähdään tässä mallimaana, joka siis tarkoittaa sitä, että sitä pitää jatkuvasti ylläpitää. Kiitos. Kiitos tästä keskustelusta. Siirrytään eteenpäin illan ensimmäisillä opiskelijakysymyksillä, eli Oulun yliopiston opiskelijoilta tulee kysymys per ehdokas tänään. Ja ensimmäisenä kysymyksiin tulisi varautua Lee Anderssonilla ja Pekka Haavistolla. Hei, olen Jakob Lubenets, kemianopiskelija Oulusta, ja minulla olisi kysyttävä Lee Anderssonilta. Lee, mihin suuntaan ylipäällikönä haluaisit puolustusvoimien kehittyvän toimijana ja mitä konkreettisia askelita meidän pitäisi tehdä sitä varten? Kiitos, Lee. Kiitos hyvästä kysymyksestä. Mä vastaan ihan suoraan. Kysymys. Vai tuleeko Pekka kyllä, vielä? Kyllä, no niin. Vastaan. Kyllä mä ajattelisin itse, kaikesta keskeisintä on ensinnäkin meidän oman puolustuskyvyn ylläpitäminen, josta se ylivoimaisesti suurin seuraava hanke liittyy maavoimien uudistamiseen ja niihin isoihin investointeihin, mitä puolustusvoimissa pitää tehdä maavoimien uudistuksen yhteydessä. Edellisellä hallituskaudella tehtiin mittavia päätöksiä ilmavoimien ja merivoimien osalta, ja tämä on nyt sitten ikään kuin se seuraava uudistusvaihe. Sen lisäksi meillä tulee olemaan erittäin suuri työ myöskin siinä, että miten me kehitämme meidän toimintaa NATO-rakenteissa. Me emme vielä tiedä, mitä kaikkea tehtäviä Suomelle on tulossa, ja totta kai se tulee olemaan seuraavan presidenttikauden aikana varmaan yksi keskeisimpiä tehtäviä, mihin myöskin presidentti sitten ylipäällikkönä ottaa kantaa. Eli minkä tyyppisissä tehtävissä Suomi on mukana, kuinka paljon me henkilöstöä esimerkiksi lähetetään eri NATO-tehtäviin, ja miten me tasapainoillaan sen kanssa, että meillä myöskin on tämä pitkä Naton ulkoraja Venäjän kanssa ja ihan legitiimit perustellut tarpeet täällä vahtia meidän ulkorajaa ja pitää huolta Suomen omasta varautumisesta ja puolustuskyvystä. Kiitos.
Hei, olen Essi Leinonen ja opiskelen terveystieteitä. Haluaisin kysyä Pekka Haavistolta, että suhtaudutaanko nuorisoväkivaltaan ja kiusaamiseen tällä hetkellä liian lepsusti? Ovatko rangaistukset ja puuttumisen keinot sopivia? Kiitos. Todella tärkeä kysymys, ja tänne tullessani ajattelin näitä Liminganlahden koulun tapahtumia, jotka on tietysti lähellä täällä alueellisesti ja varmaan monta ihmistä koskettanut. Kun eduskunnassa puhutaan kouluista ja kouluväkivallasta tai nuorisoväkivallasta, niin yleensä löydetään kaksi ratkaisua, poliisien lisääminen ja rangaistusten koventaminen. Kun nuorille itselleen puhuu näistä kysymyksistä, mikä vie siihen pahaan oloon, mikä aiheuttaa väkivaltatilanteita, koulukiusaamista tai tämän tyyppistä, niin ratkaisuehdotuksia on itse asiassa paljon, paljon enemmän. Ja se on yleensä aina varhainen puuttuminen. Se, että joku aikuinen mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, huoltaja, naapuri, opettaja, puuttuu siinä vaiheessa, kun lapsen elämä alkaa mennä vinksalleen, koska se on nähtävissä hyvin usein. Tiedetään etukäteen, että tästä ei hyvää seuraa, jos tie jatkuu tällä tavalla. Ja mä uskon itse tähän varhaiseen puuttumiseen. Että totta kai tarvitaan tietyissä tilanteissa kovempia rangaistuksia, mutta jos me ei puututa ajoissa, niin tämä menee vinksalleen. Ja itse asiassa täytyy sanoa näin, että yksi kiinnostava asia tällä vaalikiertoilla on ollut, että miten avoimesti nuoret itse puhuu tällä hetkellä näistä ongelmista. Korona-ajan tuomasta yksinäisyydestä, kaverien puutteesta, mielenterveyskysymyksistä, henkisestä pahoinvoinnista. Ja mun mielestä Suomesta pitäisi tehdä paras maa lapsille ja nuorille. Siirrymme seuraavaan keskustelun teemaan, jossa puhutaan meille läheisestä aiheesta pohjoisen menestystekijöistä. Ja tähän mennään sisään jälleen kerran lappuäänestyksellä, joten jaa ja ei laput siellä valmiiksi kaikille. Ja sitten ei molempia lappuja, kun valitset ihan jommankumman vastatessa. Tulisiko Pohjois-Suomeen ja varsinkin Lappiin muodostaa kevyemmin verotettu alue niin yritykselle kuin asukkaille? Jussi Halla-aho vastasi kyllä ja Mika Aaltola kyllä. Lyhyesti kertokaa, että miksi ja mistä rahat? No, erittäin yksinkertainen kysymys. No, tämä on itse asiassa teema, jota perussuomalaiset ovat pitäneet jo vuosikausia esillä. Suomessa on yhtenäinen lainsäädäntö, joka koskettaa koko maata ja variaatiota ja kuntien tai alueiden autonomiaa nimenomaan tällä alueella on erittäin vähän, mikä on jyrkässä ristiriidassa sen kanssa, että Suomi on rakenteellisesti äärimmäisen heterogeeninen maa ja olosuhteet eri puolilla Suomea ovat aivan erilaiset. Meidän mielestämme ja minun mielestäni alueilla, olivat ne sitten kuntia tai maakuntia tai jotain muita yksiköitä, pitäisi olla käytettävissä enemmän työkaluja, jotta voitaisiin huomioida ne alueiden erityiset haasteet, kuten pitkät välimatkat esimerkiksi. Siinä keskustellaan polttoaineiden verotuksesta, rakentamismääräykset, tämän kaltaiset asiat, jotta erilaiset alueet voisivat hyödyntää erilaisia vahvuuksia ja toisaalta kompensoida omia haasteitaan ja heikkouksiaan. Mika Aaltola, lyhyt kommentti. Jussin kanssa pitkälle samalla linjoilla ja johtuen tästä geopoliittisesta tilanteesta, joka tulee jatkossa olemaan haasteellinen, niin Lapissa ja Itä-Suomessa tarvitaan erityisratkaisuja sillä, että sinne saadaan investointeja, että sinne saadaan näköaloja tulevaisuuteen. On tavattoman tärkeää, että me satsaamme strategisesti tärkeisiin alueisiin, ja se ei ole aluepolitiikkaa, se on ulkopolitiikkaa, se on geostrategiaa, se on asioittelu kokonaisuuden ymmärtämistä ja esimerkiksi energian hinnan laskeminen vähän Ruotsin tyyliin, jossa on monta energia-aluetta, niin se tukisi pohjoista ja se tukisi itää. Me tarvitsemme vahvan pohjoisen ja vahvan idän. Se tarkoittaa investointeja myös näille alueille, halpa energia, halvempi energia houkuttaa, että se on osa sitä pakettia. Ja kun tätä infraa tässä mainostettiin, että tehdään Turun tunnin rata ja tehdään sitä ja tätä ratahanketta, niin tuntuu siltä, että sitä rahaakin on yllättävän paljon kuin näille ehdotuksille, niin myös tuo puolustuksen asema näillä alueilla, se tulee nousemaan Naton myötä, ja se tuo myös lisäarvoa näille alueille. Eli tehdään ne alustat valmiiksi sille, mikä tulevaisuuden
turvallisuus ja puolustus näillä alueilla on. Mennään sitten syvemmälle aiheeseen ja varsinaisiin kysymyksiin. Joo, itse asiassa pohjoiseen ollaan investoimassa, että kun katsoo noita Business Oulun ja Lapin kauppakamarin laskelmia, niin jos ajatellaan Pohjois-Ruotsia, Pohjois-Norjaa ja Pohjois-Suomea, niin täällä on jopa 187 miljardin euron investointisuunnitelmat ja potentiaalit, eli yli 2 kertaa valtion budjetti, se on iso penni. Suomenkin osuus siitä on noin 76 miljardia euroa. Miten aiotte edistää näiden hankkeiden toteutumista ja kannustaa Suomea saamaan lisää investointeja? Ja Aaltola voisi vaikka jatkaa tuosta, mutta joo, lyhyesti. Joo, tuo resepti on myytävissä, että olen jutellut niin monen amerikkalaisen, britin, ranskalaisen kanssa. Kun ne tulee tänne, niin ne kysyy, että miten teillä asiat on siellä Lapissa. Ja se ei voi olla pelkästään se perinteinen vastaus, joka liittyy aluepolitiikkaan, porotalouteen, turismiin, vaan se visio pitää olla paljon kantavampi. He näkevät, kun he osaavat lukea karttaa vähän niin kuin suurvallan silmin, niin kuin meidän naapurikin osaa. Meidän näkemys alueesta on ollut aivan liian suppea, ja tämä on markkinoitavissa tuolla Brysselissä sekä EU:lle, NATOlle. Se on markkinoitavissa tuolla Atlantin takana. Eli näille alueille investoinnit on investointia myös lännen vahvuuteen, ja se on myyntiargumentti, jota kannattaa käyttää. Helsingissä sitä ei aina ymmärretä, siellä ollaan vähän kaukana näistä asioista, ja me ollaan vähän menetetty sellainen kyky strategiseen Pohjolan tason suunnitteluun arktisesta Atlantille ja Itämerelle. Me ollaan pikkusen niin kuin vieläkin niissä illuusioissa siitä, että integraatio ja keskinäisriippuvuus tuottaa kuitenkin sen rauhantilan, että tämä painajainen on ohi aika nopeasti. Ei tule olemaan. Tässä on neljä kommenttia. Jos jokainen kertoisi lyhyesti yhden asian, miten aikoo edistää tätä investointipotentiaalia. Andersson aloittaa. Viime keväänä Suomessa puhuttiin erittäin paljon tästä pohjoisen uudesta tulemisesta, aivan kuten on puhuttu myöskin Ruotsissa. Puhuttiin siitä, että miten tärkeää on, että meillä on kansallinen strategia pohjoisen osalta, koska se on kansallinen kysymys, johon liittyy minun mielestä paljon oleellisemmin kuin se, että annetaanko jotain verohelpotuksia nyt yrityksille tai luodaan jotain erityistalousalueita, joista mä oon aivan varma, että joka ikinen alue Suomessa keksii, miksi juuri sen pitäisi olla sellainen, niin huolehtia tästä puhtaan sähkön riittävyydestä, joka on täysin olennaista näiden investointien näkökulmasta, työvoiman saatavuudesta, johon linkittyy myöskin palvelut, miettii esimerkiksi tätä sairaalaverkkohommaa, mitä tämä hallitus nyt on pohtimassa, ja näiden niin kuin ympärillä lähtee, ainakin itse ajattelisin, että presidenttikin voi osallistua keskusteluihin siitä, että mikä meidän kansallinen visio on pohjoisen osalta. Minun mielestäni tämä keskustelu lopahti tähän uuteen hallitukseen, joka jostain syystä ei ole tarttunut tähän kysymykseen vieläkään, vaikka hallitusohjelmassa on ihan selvät kirjaukset tästä pohjoisesta ohjelmasta. Totean vielä, että itse veikkaan, että suurin riski näiden investointien toteutumisen näkökulmasta niin Suomessa kuin Ruotsissa liittyy siihen, mitä Yhdysvalloissa ja EU:ssa tällä hetkellä on käynnissä. Yhdysvalloissa on tämä Inflation Reduction Act, jonka puitteissa annetaan erittäin merkittäviä tukia investoinneille, jotka suuntautuu Yhdysvaltoihin. EU yrittää nyt vastata tähän mahdollistamalla isoille jäsenmaille vastaavan tyyppisiä isoja valtion tukia. Tähän Pohjoismaiden pitää löytää joku oma vastastrategia, jonka me lähdemme voimakkaasti ajamaan myöskin EU:n sisällä, koska muuten käy niin, että nämä puhtaan vihreän siirtymän investoinnit, ne tulee ne työpaikat joko muualle Eurooppaan tai sitten kokonaan Yhdysvaltojen puolelle. Nyt Rehn, Haavisto ja Urpilainen vastaavat, hämmästyttävät meidät todella lyhyillä vastauksilla. Kiitoksia. Isoihin kysymyksiin saa isoja vastauksia. Tämä energiatalouden ja teollisuuden vihreä siirtymä on valtavan suuri mahdollisuus pohjoiselle Suomelle ja laajemminkin pohjoiselle Euroopalle, Ruotsille, Norjalle myöskin. Ja kun olen paljon kiertänyt Pohjois-Suomea ja länsirannikkoa, niin olen kyllä positiivisesti hämmästynyt siitä, miten vahva se pyrkimys rakentaa vahvaa teollisuutta, investoida tänne sekä Ruotsin puolella että Suomen puolella on. Ja se, että tuo investointipotentiaali
käännetään myöskin todellisuudeksi, niin se edellyttää kyllä sitä, että tehdään sellaisia päätöksiä, jotka luovat edellytyksiä näiden investointien toteutumiselle. Se edellyttää vahvoja liikenneyhteyksiä, se edellyttää osaavan työvoiman saatavuuteen vaadittavaa vankkaa koulutusperustaa, ja se edellyttää muutoinkin yritystoiminnan ja yhteiskunnan, hyvän yhteiskunnan edellytysten rakentamista. Sillä tavalla me kyetään kääntämään tämä mahdollisuudeksi, ja siinä tarvitaan pohjoismaista yhteistyötä ehdottomasti. Se on ihan selvä, se on alihyödynnetty mahdollisuus tällä hetkellä. Ja kun mietin tätä Linkin mainitsemaa hallituksen pohjoista ohjelmaa, sehän on hallitusohjelmassa, mutta en ainakaan minä ole tietoinen siitä, että mitään olisi tapahtunut. Ja olisi hyvin tärkeää huolehtia siitä, että siitä ei tule mitään savolaista projektia aloittamista vaille valmis. Pankaa pökköä pesään siihen. Nyt Haavisto ja Urpilainen, lyhyet kommentit, ja sen jälkeen sitten Sauli esittää teille. No niin. Tasavallan presidenttinä totta kai tekisin viennin edistämismatkoja, mutta myöskin investointien edistämismatkoja. Eli tapaisin niitä tahoja, jotka harkitsevat tuotannon siirtämistä Suomeen, käyttäen siinä kahta argumenttia. Sitä, että meidän turvallisuus on hyvin järjestetty nyt NATO-olosuhteissa entistä paremmin, ja sitä, että meillä on vihreä siirtymä, joka mahdollistaa puhtaalla energialla tuotteiden tuottamisen. Nämä ovat Suomen valtteja. Se, mistä pitää itse pitää täällä huoli, on se, että palvelut säilyvät näillä alueilla, että on ne koulut, on ne terveyskeskukset ja muut, ja mieluummin kuin veronalennuksia, puhuisin näistä palveluverkon säilyttämisestä. Jutta Urpilainen. Joo, kollegojen kanssa pitkälti samaa mieltä. Siis mä ehkä laajentaisin sitä Lean-ajatusta tällaisesta kansallisesta ohjelmasta pohjoismaiseksi ohjelmaksi, koska mun mielestä siinä olisi niin kuin järkeä, että Pohjois-Norja, Pohjois-Ruotsi, Pohjois-Suomi, meillä olisi niin kuin yhteinen strategia, koska kaikissa, niin kuin tässä toimittajat jo kertoi, niin kaikissa isoja investointeja on käynnissä ja suunnitteilla. Mutta 5 lyhyttä asiaa. Osaaminen, se on mun mielestä ihan keskeistä. Tänne tarvitaan lisää aloituspaikkoja, täällä pitää huolehtia tällä osaavaa työvoimaa. Sillä saadaan, se on niin kuin aidosti yksi vetovoimatekijä. Toinen on infra, liikenneverkosto on talouden verisuonisto. Jos se ei ole infraa, niin ei ole myöskään mahdollisuus saada investointeja. 3 on energia. Ja 4 on sitten palvelut. Mä uskon myöskin siihen, mitä aiemmin sanottiin, että jos on semmoinen olo, että julkisia palveluita karsitaan, niin ei se myöskään niin kuin vedä yksityisiä investointeja. Ja sen takia myöskin valtiovallan päätöksillä on merkitystä, satsataanko julkisiin palveluihin täällä pohjoisessa Suomessa, mukaan lukien terveydenhuolto ja sairaanhoito. 5 on ilmapiiri. Ja mä haluan alleviivata tätä, koska meillä on viime päivinä julkisessa keskustelussakin käyty aika paljon keskustelua siitä, miltä Suomi näyttää maailmalla. Onko tämä maa, jossa hyväksytään ulkomaalaiset? Koska jos tämä näyttää sisäänpäin kääntyneeltä rasistiselta maalta, niin hirveän vaikea on presidentinkään markkinoida maailmalla tätä maata investointikohteena. Sen takia mun mielestä on tosi tärkeää sanoa tämä. Mitä tekisin konkreettisesti presidenttinä? Toisin pohjoiseen Suomeen myös valtiovierailuun. Jos joku päämies tulee Suomeen valtiovierailulle, toisin hänet myöskin pohjoiseen Suomeen. Toin itse oman kabinettini Rovaniemelle viime keväänä, ja olisin valmis tekemään näin myöskin meidän kansainvälisten vieraiden osalta. Jatketaan seuraavaan kysymykseen. Eurooppa pyristelee kovasti irti Kiinan riippuvuudesta, mutta vielä 2022 niin EU:n Kiinatuonnin arvo oli 600 miljardia. Meillä täällä pohjoisessa on arvokkaita kaivannaisia, joilla Eurooppa sitten toivoo osittain tätä irtiottoa Kiinasta. Lapissa on vireillä muun muassa 6 kaivoshanketta, mutta millä tavalla vältetään se tilanne, että pohjoisesta ei tule EU:n arvokkaiden raaka-aineiden pelkkä louhintapaikka, jolloin hyöty valuu muualle ja haitat jäävät tänne? Alexander Stubb, ole hyvä. Joo, siis lähtökohta varmaan, jos me katsotaan sen Kiinan näkökulmasta, niin pitää ajatella sitä niin, että meidän riippuvaisuussuhde Kiinaan, jos sitä on, niin se on kaksisuuntainen. Ja itse kirjoitin kolumnin vuonna 2016, jonka otsake oli suomennettuna Kiinalle Eurooppa on uusi Afrikka. Ja siinä mä varoitin siitä, että Kiina toimii Euroopassa samalla tavalla kuin he toimivat afrikkalaisten raaka-aineiden kanssa meillä teknologiapuolella. Nythän on paljon käyty siitä keskustelua, että pitäisikö
Kiinan kanssa kokonaan ikään kuin leikata yhteistyösuhteet. Englanninkielisen sana taitaa olla decouple. Ja tähän on nyt tullut uusi tulokulma, joka on de-risk, eli riskien vähentäminen. Eli lähtisin aika pitkälti siitä, että ollaan valppaana ja varuillaan siitä, minkä tyyppistä yhteistyötä tehdään Kiinan kanssa, erityisesti strategisissa kysymyksissä tai sellaisissa, jotka voivat sitten liittyä vaikkapa mineraaleihin. Mehän eletään nyt sellaisessa maailmassa, jossa ehkä se perinteinen vapaakauppa- ja markkinatalousajattelu, joka oli valloillaan kylmän sodan jälkeen, sitä ei enää ole. Ja se me oikeastaan herättiin ja havahduttiin siitä alkaen Trumpin presidenttiydestä 2016, sitten korona ja vielä sota tuohon päälle. Ja ne on sellaisia aiheita. Onko pohjoista Suomesta tulossa jonkinnäköinen louhintakeskus Euroopalle? Enpä usko. Jälleen kerran mä näkisin enemmän kaikki keskeiset kaivoshankkeet, vaikkapa tällaisissa niin sanotussa harvinaisissa mineraaleissa, niin aika tärkeänäkin tällä alueella. Sari Essayah, riittääkö valppaansa varovaisuus? Minun mielestä on tärkeää, että me myöskin teemme Kiinan kanssa kauppaa. Kiina on tällä hetkellä Suomen kolmanneksi tärkein vientikohde. Ja itse olin viime syksynä viennin edistämismatkalla Kiinassa. Sinne viedään Suomesta sianlihaa, sinne viedään kananjalkoja, joka on kuulemma muuten kauneus ruokaa naisille. En sitä ollut tiennytkään. Ja sitten esimerkiksi sellaisia vaikkapa ruoanosia, jotka ei Suomessa ehkä kiinnosta. Possunkorvat, saparot, sorkat ovat suurta herkkua. Rehuja viedään. Eli siis monenlaisia elintarvikkeita. Kiinalaiset on valtavan kiinnostuneita suomalaisista, puhtaista, jäljitettävistä elintarvikkeista. Ja Kiina ei tuota tarpeeksi paljon ruokaa omille kansalaisille. Mutta kysymys oli kaivoksista. Kyllä, no kaivoksia voidaan, mutta on tärkeää, että kun tässä puhuttiin viennistä ja siitä, että millä tavalla pystytään näitä Kiinan riippuvuuksia, niin pitää silloin ymmärtää, että tätä riippuvuutta tarvitaan siihen suuntaan myös, että Suomi voi viedä nimenomaisesti. Minun mielestä strategisista riippuvuuksista pitää päästä eroon. Mutta niihin kaivoksiin, kun mennään, niin on hyvä huomioida, että esimerkiksi puhtaan teräksen tuottaminen. Siihen tarvitaan niitä mineraaleja. Meillä on mahdollisuus Torniossa ABB:n terästehtaalla lähteä tämän tyyppisesti viemään projektia eteenpäin. Meidän pitää saada tarpeeksi paljon puhdasta energiaa. Oman ministeriöni alainen, maa- ja metsätalousministeriön alainen metsähallitus juuri muutama viikko sitten, hetkonen suurin piirtein kuukausi sitten, ennen jouluahan se oli, niin me tämän huutokauppamenettelyn aukasimme merituulivoiman rakentamiseksi. Meillä on 5 aluetta, joihin on tulossa yli 10 miljardin euron investoinnit, jos nämä kaikki toteutuu. Jokainen näistä projekteista on noin 3-4 miljardia euroa. Eli meillä on valtavat potentiaalit saada Suomessa nimenomaan myös sitten sitä teollista tuotantoa. Että emme tule pelkästään mineraalireservaatiksi. Pekka Haavisto ja sitten Jussi Halla-aho. Joo, kaksi huomiota. Ensin tästä Kiina-riippuvuudesta ja tämän tyyppistä on tärkeää minusta, että hajautetaan sitä riskiä, joka Kiinaan liittyy. Ei olla yksittäisissä tuotteissa tai mineraaleissa tai raaka-aineissa Kiinan riippuvaisia tulevaisuudessa. Kiinaan liittyy monia poliittisia riskejä. Sitten Suomeen, jos katsoo, meillä valitettavasti on ollut täällä yksi kaivoselämän suurimpia startuppeja, eli Talvivaara, jonka erilaisia jälkiä on sitten jouduttu käymään läpi ja ollaan sitten vihdoin saatu kaivoksen toiminta jollain tavalla jaloilleen. Tekisin erittäin tarkat, nykyistä tarkemmat ympäristöregulaatiot, ympäristöarviot kaivosten vaikutuksista, tiukentaisin kaivoslakia. Ja minusta myöskin kaivosveron tuotto pitäisi kohdistua niille kunnille, johon myöskin näitä haittoja kohdistuu. Ja sitten on tärkeää, että kaivoksilla on alku ja loppu ja kun kaivos suljetaan, niin ne ympäristöhaitat ja kysymykset otetaan huomioon. Näillä reunaehdoilla, ympäristöreunaehdoilla voidaan kaivostoimintaa harjoittaa ja sitä voidaan tehdä kestävästi, mutta siinä täytyy olla tarkka maankäytön suunnitelma, minne ja missä. Kiitos, sopivat. Jussi Halla. Kaivosala Suomessa on kärsinyt muutamista epäonnistuneista tapauksista, joihin Pekka tuossa jo viittasikin, ja muutamista vastuuttomista toimijoista, mutta kyllä suomalaisten täytyy etenkin tässä uudessa tilanteessa ja nimenomaan huomioiden tämä Kiina-riippuvuus myös opetella ajattelemaan uudella tavalla tästä kaivosalasta, että vaikka siihen liittyy ympäristön kannalta ongelmia, siihen liittyy ihmisten asuinympäristön kannalta ongelmia, niin se on kuitenkin jotain, mitä meidän yhteiskuntamme kipeästi tarvitsee. Ja ne raaka-aineet, ne maametallit, joita teidän kaikkien puhelimista ne löytyy, on joka tapauksessa kaivettu jostakin. Todennäköisimmin ne on kaivettu lapsityövoimalla jostakin Kongon,
Kongon demokraattisesta tasavallasta. Ja tässä täytyy yrittää löytää sellaisia pienimmän pahan vaihtoehtoja. On parempi, että raaka-aineita kaivetaan vastuullisesti täällä kuin vähemmän vastuullisesti jossakin muualla. Se on ympäristön kannalta hyvä, se on ihmisoikeuksien kannalta hyvä, se on turvallisuuden kannalta hyvä ja se on suomalaisen työn ja yrittämisen kannalta hyvä asia. Kiitos. Vielä Rehn ja Andersson, todella lyhyet kommentit tähän, niin jatketaan seuraavaan aiheeseen. Kiinan riippuvuuden vähentäminen on välttämätöntä ja siinä on vastuu sekä yrityksillä että valtioilla, Euroopalla ja Suomella. Kaivannaisteollisuus on Suomelle mahdollisuus, kunhan se tehdään ekologisesti ja taloudellisesti kestävällä tavalla. Lapissa täytyy ottaa huomioon herkkä luonto ja saamelaisten oikeudet. Pekka viittasi Talvivaaraan. Minä jouduin tuoreena elinkeinoministerinä selvittämään niitä sotkuja ja pelastamaan tuon tehtaan yhdessä työ- ja elinkeinoministeriön ja muiden toimijoiden kanssa. Me saatiin se pelastettua isoista vastuksista huolimatta, vastarinnasta huolimatta. Ja tänä päivänä Terrafame on nälkämaassa. Terrafamehan tarkoittaa nälkämaata italiaksi. Terrafame on erittäin tärkeä työllistäjä Sotkamossa, yli 2000 työpaikkaa. Ja yhdessä Skoda Transportationin ja Transtechin kanssa ovat Kainuun teollisuuden selkärankaa. Kainuussa on tällä hetkellä erittäin vahva taloudellinen, teollinen elinvoima ja korkea työllisyys, suorastaan työvoimapula. Ja tämä on ollut hyvin tärkeä ratkaisu Kainuun tulevaisuuden kehityksen kannalta. Joo. Olen samaa mieltä siitä, että niin kauan kuin jokaisen meidän taskusta löytyy älypuhelin tai muu vastaava laite, johon nämä metallit tarvitaan, niin me emme voi sanoa, että ei kaivoksia tänne, koska silloin se kyllä tarkoittaa sitä, että ne metallit kaivetaan jossain muualla kehittyvissä maissa, enkä pitäisi sitä globaalin oikeudenmukaisuudenkaan kannalta järkevänä. Mutta on totta kai väliä sillä, millä ehdoilla sitä toimintaa Suomessa harjoitetaan. Ja kyllä minun mielestäni me voisimme Suomessa olla itsekkäämpiä kuin mitä me olemme olleet tähän asti, koska meidän lainsäädäntö on ollut, sanoisin, aika höveli ja löperö. Nyt sitä on pyritty tiukentamaan, mutta yhdyn näkemyksiin siitä, että tiukentamisen vara on edelleen. Ja monet monikansalliset yritykset ovat myöskin aika halvalla päässeet Suomeen hyödyntämään näitä rikkauksia, mitä meillä on täällä olemassa. Eli tämä edellisellä kaudella säädetty kaivosvero, johon kyllä sisältyy tämä ajatus niin kuin, ja elementti siitä, että ne hyödyt menee myöskin paikallisyhteisöille, niin minun mielestäni niitä tuottoja olisi kyllä mahdollista kerätä vielä enemmän kuin mikä se edellisen kauden ratkaisu edellytti. Kiitos. Kiitoksia. Nyt jatkamme. Siirrymme opiskelijakysymyksiin jälleen tässä välissä, ja ne seuraavat tulevat Mika Aaltolalle ja Jussi Halla-aholle. No niin, hei. Minä olen Anton Kostiainen ja opiskelen konetekniikkaa. Tässä olisi Mika Aaltolalle kysymys. Eli minkä Aasian tai Afrikan valtion kanssa alkaisit rakentamaan yhteistyötä ja avaamaan uusia kanavia, ja totta kai perustelut, että miksi juuri tämä valtio. Kiitos. Okei, hyvä kysymys. Ja tuota on kysytty aikaisemminkin. Ja itsellä on pari vuoden historia tuolta Intiasta, eli tein siellä hyvän hallintoon liittyvää EU-projektia. Matkustimme Intian eri osissa saarnaten hyvän hallinnon niin kuin merkityksestä, ja se on kasvava maailman väestörikkain valtio, joka on myös demokratia, tietenkin haasteellinen sellainen. Intia myös sitoo Kiinaa, mailla ei ole kovin hyvät suhteet, sotivat viimeksi sodan 2020, jolloin Euroopan unionilta ei tullut paljonkaan solidaarisuutta, koska meillä on se Kiinariippuvuus. Niin Intia on tärkeä Intian valtameren koko alueen kannalta merkittävä ja Kiinaa tasapainottava tekijä. Ja heitä kannattaa kohdella tietyllä respektillä, eikä ainoastaan pitää tavallaan yllä sitä Intia-kuvaa, mikä meillä perinteisesti täällä on ollut, vaan ymmärtää heidät tulevana suurvaltana ja tekemällä myös mahdollisesti puolustusalan yhteistyötä heidän kanssaan. Kiitos. Kiitos. Sitten seuraava opiskelijakysymykseen. Mä oon Vilma Sippola
ja mä opiskelen tieteiden ja aatteiden historiaa. Mä haluaisin esittää mun kysymyksen Jussi Halla-aholle. Miten viisumiprosesseja ja kotoutumista tulisi kehittää niin, että kansainvälisten opiskelijoiden olisi helpompaa jäädä Suomeen töihin valmistumisen jälkeen? Kiitos. Luulen, että suurin osa suomalaisista jakaa kyllä sen ajatuksen, että ihmiset, jotka haluavat sopeutua Suomeen ja kotoutua Suomeen, huolehtia omista asioistaan, olla aiheuttamatta ongelmia yhteiskunnalle, ovat tervetulleita. Ongelma tämän päivän maahanmuutossa ja se keskeinen ongelma kotoutumisessa on se, että tämän yhteiskunnan, tällaisen jälkiteollisen yhteiskunnan asettamat vaatimukset, meidän työmarkkinoidemme asettamat vaatimukset ja toisaalta tänne etenkin kehitysmaista muuttavien ihmisten valmiudet eivät oikein kohtaa. Meillä monesti ajatellaan, että no en tiedä, ei kannata kukaan ääneen sano, mutta ajatus tuntuu olevan se, että työllistetään kaikki kouluttamattomat ihmiset lähihoitajiksi tai taksikuskeiksi tai siivoojiksi, mutta meillä ei enää ole sellaisia sisäänheittoaloja yhteiskunnassa, joita oli vaikka 100 vuotta sitten Yhdysvalloissa, kun sinne muutti miljoonittain heikosti koulutettuja ihmisiä Euroopasta. Ja tämän takia hyvin suuri osa tänne kehitysmaista muuttavista ihmisistä ei koskaan pääse työmarkkinoille syrjäytymisestä ja yhteiskunnan ulkokehällä tai ulkopuolella elämisestä tulee ylisukupolvinen ongelma, joka sitten generoi kaikenlaisia seurannaisongelmia ja lieveilmiöitä, kuten rikollisuutta, koulupudokkuutta ja niin edelleen. Mikään eurooppalainen yhteiskunta ei ole pystynyt viimeisten vuosikymmenien aikana menestyksekkäästi kotouttamaan suuria määriä, etenkään Afrikasta muuttaneita ihmisiä tai Lähi-idästä tulevia ihmisiä. Ja tästä voi ehkä tehdä sen johtopäätöksen, että tähän ei ole olemassa toimivia työkaluja. Taisi olla minun puheenvuoroni. Jos me haluamme välttää kotoutumiseen liittyviä ongelmia, niin kyllä se kaikki lähtee siitä, että meidän pitää olla tarkempi siitä, että minkälaisia ihmisiä ja minkälaisiin motiivein tänne muuttaa. Meidän ei pidä sallia laajassa mitassa sen tyyppistä maahanmuuttoa, joka aiheuttaa kotoutumisongelmia. Kiitos. Kiitos. Ja siirrymme lappuäänestyksellä seuraavaan teemaan, joka on illan NATO-kysymykset. Eli nyt siis vihreät ja punaiset käteen ja vastaus kysymykseen, tulisiko pakollinen varusmiespalvelus laajentaa kaikkiin sukupuoliryhmiin? Kiitos. Äänenpainot keskustelussa ovat viime aikana koventuneet. Muun muassa Ruotsin puolustusvoiman komentaja kehotti turvallisuuskonferenssissa pitämässään puheessa tämän vuoden alussa kansalaisia valmistautumaan sotaa. Hänen mukaansa Ruotsin puolustusvoimat ja hallitus pitävät Venäjän hyökkäystä lähivuosina Itämeren alueen maihin mahdollisena. Otetaan tämmöinen skenaariotilanne ja nyt toivon presidenttiehdokkailta tehokkuutta, sitä vaaditaan presidentiltä, eli lyhyet vastaukset. Mutta skenaario. Venäjä ottaa yllättävällä ja nopealla sotilaallisella operaatiolla haltuunsa Ivalon Raja-Joosepin rajanylityspaikan, avaa rajan ja perustelee sitä sillä, että rajasulku on voimakkaasti venäläisiä ja Suomessa asuvia Venäjän kaksoiskansalaisia sortava. Miten toimisitte tässä tilanteessa? Sari Esaiha aloittaa, ole hyvä. Niin tarkoitatko nyt sitä, että sieltä tullaan Suomen puolelle ottamaan Suomen raja-asema haltuun vai mitä? Kyllä, eli he avaavat sen rajan. No silloinhan kysymys hyökkäyksestä Suomen suvereniteettia vastaan, eli silloin varmaan mennään kyllä aika lailla sen speksin mukaisesti. Tällaisessa tilanteessa, jos nyt ymmärtääkseni ajattelin, että on kysymys sotilaallisesta hyökkäyksestä Suomeen, niinkö? Silloin meillä puolustusvoimat vastaa siihen sen mukaisesti. Kysehän tietysti voi olla myös tämmöistä epämääräisestä organisaatiosta sen rajan avaa. No ensin täytyy tietysti selvittää, että mistä on kysymys. Joka tapauksessa Suomi vastaa siihen välittömästi. Meillä on esimerkiksi meidän rajavartijoilla on olemassa valmiudet toimia niin myöskin poliisin kuin myöskin sotilaiden valmiudella sellaisessa tilanteessa. Ja varmaan vaste olisi välitön. Kiitos. Stub. Joo, vaste olisi välitön siinä mielessä, että meillä on 3000 henkilöä töissä rajavartiolaitoksessa, jossa 400 on upseeria. Eli se olisi ikään kuin se
ensivaste, mutta normaalin käytännön mukaan tasavallan presidentti kokoisi koolle heti ulko- ja turvallisuuspoliittisen valiokunnan yhdessä siis valtioneuvoston kanssa, jossa käytäisiin keskustelu ja saataisiin tilannekatsaus rajalta, puolustusvoimilta ja muilta asianomaisilta viranomaisilta. Sen jälkeen otettaisiin heti yhteys tietysti Naton päämajaan eli Brysseliin, briefattaisiin heitä tilanteesta, koska kyseessä olisi käytännössä artikla 5 haastaminen ja hyvin todennäköisesti siinä tapauksessa Naton historian toiseen kertaan käytettäisiin artikla 5. Kiitos. Ensimmäinen oli siis silloin 9-11. Kaksi huomiota keskusteluun, kun viittasitte Seeleniin, niin me joskus ajatellaan, että Ruotsi on meidän selän takana, mutta se keskustelu, mitä Ruotsissa käydään, on tästä pitkästä Itämeren rantaviivasta, Gotlannista. Täytyy sanoa, että Ruotsinkin kohdistuu riskejä, suoria riskejä Itämeren puolelta, ja on tärkeää, että Ruotsi käy nyt tätä turvallisuuskeskustelua. Ehkä vähän hypäten siitä 200 vuoden neutraalisuudesta ja sodattomasta vaiheesta tähän uuteen tilanteeseen. Tähän tilanteeseen, jota kuvattiin silloin, kun Suomi liittyi NATOon, jätettiin liittymishakemus, valmisteltiin sitä, käytiin läpi juuri tällaisia tilanteita, millä Venäjä voisi provosoida tilannetta, ilmatilan loukkaus, merialueen loukkaus, maa-alueen loukkaus, ja on ihan selvää, että Suomella on siihen sotilaallinen vastaus, ja nyt tässä tilanteessa, kun ollaan NATO-jäseniä, niin paitsi Suomella, niin myös NATOlla. Olli Rehn. On selvää, että tässä skenaariossa olisi kyse Suomen alueellisen koskemattomuuden loukkauksesta, ja siihen tulisi välittömästi Suomelta sotilaallinen vastaus, ja sen lisäksi ottaisimme yhteyttä meidän NATO-liittolaisimme välittömästi ja ryhtyisimme pohjustamaan laajempaa vastausta. Tämä on mielestäni kuitenkin hyvin epätodennäköinen skenaario sen takia, että myös Venäjä tietää, että NATOlla on yhteinen puolustus ja NATOlla on vahva pelote, mukaan lukien ydinasepelote, ja se kyllä nostaa kynnystä Suomeen tai mihinkään muuhun NATO-maahan hyökkäämiseen. Samalla korostan sitä, että on ensiarvoisen tärkeää muistaa se, että kriisitilanteessa kuitenkin ensivaiheessa Suomea puolustaisimme me suomalaiset itse, meidän reserviläisarmeijamme, ja sen takia on valtavan tärkeää pitää kiinni meidän omasta kansallisesta puolustuskyvystä, samoin kuin maanpuolustustahdosta, jota rakennetaan joka päivä jokaisen suomalaisen korvien välissä. Kiitos. Urpilainen lyhyesti, ja jatketaan seuraavaksi. Oikeastaan muutama pointti. Sen lisäksi, että TP-UTVA tietenkin koolle ja yhteys NATOon, niin kyllä mä informoisin myöskin Euroopan unionia, että se on tärkeä kumppani tämän kaltaisessa tilanteessa. Se Ruotsin keskustelu, mun mielestä se pitää laittaa myöskin niin kuin oikeaan kontekstiin, että Suomi ja Ruotsi on hyvin erilaisia maita siinä, että Suomi on koko ajan ylläpitänyt omaa puolustuskykyä. Me olemme investoineet omaan puolustukseen, Ruotsi on tehnyt toisenlaisia ratkaisuja, he alasajoivat käytännössä puolustuksessa, ja sen takia heidän pitää myöskin tehdä aika paljon töitä oman puolustuskykynsä parantamiseksi ja myöskin niin kuin kansan valmistamiseksi siihen, että löytyy poliittinen tuki investoida merkittävässä määrin taloudellisesti puolustukseen. Mä henkilökohtaisesti olen samaa mieltä Ollin kanssa siitä, että en pidä todennäköisenä tämän kaltaista skenaariota. Enemmän me tullaan näkemään hybridivaikuttamista, ehkä kyberhyökkäystä, tämän kaltaisia konnuksia Venäjältä, mutta se, että he sotilaallisesti hyökkäisivät Suomeen. Pidän sitä erittäin epätodennäköisenä johtuen siitä, että Suomi on osa kollektiivista puolustusta ja myöskin Naton turvatakuiden piirissä. Kuten tiedämme, niin Suomi on tuoreen Naton jäsen ja Ruotsi odottaa eteisessä tuommoista vihreää lappua Turkilta ja Unkarilta, niin kuin teillä on siinä. Ja kun tiedämme Venäjän, että Venäjä kuuluu uskovan vain kovaa puhetta, niin pitäisikö ydinenergialakia muuttaa siten, että Suomenkin voitaisiin tuoda ydinaseita, Pekka Haavisto? Mielestäni ei sen vuoksi, että Natolla on vakiintuneet säilytyspaikat ydinaseelleen, mutta on erittäin tärkeää, että Suomi on mukana nyt näissä ydinaseryhmissä Natossa käymässä keskustelua Naton ydinasepolitiikasta, vaikuttamassa siihen, ottamassa myöskin osaa kaikkiin ydinaseharjoituksiin. Niissähän ei ydinaseita liikotella, vaan ne on enemmän tällaisia paperiharjoituksia nyt tässä sanottuna, mutta harjoituksia, miten tietyssä tilanteessa toimittaisiin ja miten ydinaseella sitten pelattaisiin. Ei ole tarvetta näitä aseita varastoida Suomessa eikä kuljettaa Suomessa. Stupia, mä oon Pekan kanssa tässä kysymyksessä aika vahvastikin eri mieltä.
Natossa on ydinasepelote, joka syntyy Yhdysvaltain, Britannian ja Ranskan ydinaseiden kautta. Kun Suomen liittymissopimus allekirjoittiin, jonka Pekka allekirjoitti, niin silloin siinä ei ollut mitään esteitä tai minkäännäköisiä rajoitteita. Me emme voi olla Natossa vapaamatkustaja, joka ikään kuin sanoo, että meidän ydinenergialakiin vedoten emme voi täällä kuljettaa. Voi olla sellainen skenaario hätätapauksessa tai muutoin, jolloin ydinaseita pitää Suomen maaperän yli tuoda, ja meidän ei kannata sitä missään nimessä rajoittaa. Andersson. Totta kai Suomi voi osallistua tähän ydinasesuunnitteluryhmään Natossa. Siinä on mukana kaikki ne maat Natossa, jotka ovat tehneet kansallisia linjauksia siitä, että eivät salli ydinaseita omalle maaperälleen. Mun ymmärtääkseni vain Ranska ei ole mukana siinä, koska ei halua antaa tietoa omista ydinaseistaan ja niiden sijoittelusta. Tämä on asia, joka on maiden kansallisessa päätäntävallassa. Ei ole mitään vapaa matkustamista tehdä niitä linjauksia, mitä kaikki muutkin Pohjoismaat ovat tehneet. Tanska on tehnyt linjauksen siitä, että ei salli. Norja on tehnyt linjauksen siitä, että ei salli. Ruotsin edellinen hallitus teki vastaavan tyyppisen linjauksen. Mä en pitäisi viisaana Suomelle tehdä tässä asiassa ratkaisua, joka poikkeaa siitä, mikä kaikki meidän pohjoismaiset kumppanit ovat tehneet. Jonka lisäksi myös puolustusvoimien suunnalta on tuotu esille sitä, että sotilastrategisesti ei olisi järkevää sijoittaa ydinaseita Suomeen, kun me olemme eturintamamaa täällä. Ei kukaan puhunut sijoittamista. Kun me olemme eturintamamaa täällä, ja silloin ne olisi kaikista ensimmäisenä myöskin Venäjän käsissä. Kiitos, pidetään ne vastaukset. Mulle ei ole selvinnyt, kiitoksia, se, mikä on se skenaario, mihin Stubb viittaa, jota varten meidän tarvitsisi avata koko tätä lainsäädäntöä, ja toistan vielä kerran, tehdä muista pohjoismaista poikkeavia päätöksiä. Kiitos. Halla, Aho, Sareen. Koska tuossa viitattiin suoraan, tässä niin ensimmäinen syy, minkä takia meillä on erilainen linja kuin potentiaalisesti muulla Pohjoismailla, on se, että meillä on se 1340 kilometriä rajaa Venäjän kanssa. Hyvä. Ja silloin meidän ei kannata tieden tahtoen ikään kuin heikentää sitä ydinasepelotetta toteamalla, että me emme salli mitään. Mulle sellainen skenaario on niin mahdollinen. Oman perustelu olla tekemättä. Kiitos. Halla on lyhyesti ja Rehn lyhyesti. Tässä keskustelussa usein sekoittuu kaksi eri asiaa. Yleinen kritiikki ydinaseita kohtaan. Kaikki haluavat, että maailma pääsisi eroon ydinaseista, mutta tätä ei ole aivan pian tapahtumassa. Ja niin kauan kuin Venäjän kaltaisilla vihamielisillä toimijoilla on ydinaseita, niin myös Natolla täytyy niitä olla. Ja niiden kuuluu olla osa Naton kollektiivista pelotetta ja pidäkettä. Kollegat ovat ihan oikeassa siinä, että on vaikea kuvitella sellaista skenaariota, jossa Yhdysvalloilla tai Natolla olisi minkäänlaista intressiä sijoittaa Suomeen ydinaseita, mutta aivan kuten Alex tuossa totesi ja niin kuin on todettu kaikissa aiemmissakin paneeleissa, niin voidaan kyllä kuvitella tilanne, jossa ydinaseita kuljettava laiva esimerkiksi, sillä olisi tarve pysähtyä Suomen satamissa, ydinaseilla aseistetun lentokoneen pitäisi laskeutua Suomeen. Ja minun mielestäni olisi aika kummallista, jos Suomi, joka kuitenkin nauttii Naton kollektiivisesta pelotteesta, johon sisältyy oleellisena komponenttina ydinaseet, pyrkisi pesemään kätensä tästä ja estämään sen pelotteen täytäntöönpanoa. Kiitos. Naton yhteiseen puolustukseen kuuluu hyvin olennaisesti ydinasepelote. Siinä Aleksi ja Jussi ovat täysin oikeassa. Suomeen ei kuitenkaan pidä eikä tarvitse sijoittaa ydinaseita. Niitä ei ole kukaan meille tänne tarjoamassa, tänne etulinjan maahan. Ei ole liittokunnan eikä Suomen kannalta tarkoituksenmukaista sijoittaa Suomeen ydinaseita. Myös Naton ydinaseharjoitukset suoritetaan käytännössä ilman ydinaseiden liikuttelua, jolloin tämä kuljetusargumentti ei siihen kyllä päde. Olen toisaalta sitä mieltä, että me ollaan hyvin tuore jäsenmaa ja me olemme liittyneet Natoon ilman varaumia. Meidän kannattaa tämä asia rauhassa harkita, tehdään rauhallisen ja huolellisen harkinnan jälkeen tässä asiassa päätöksiä, eikä tehdä tästä isompaa meteliä kuin tarvitsee, koska se ei ole meidän oman etumme mukaista. Kiitos. Nyt jatketaan opiskelijavideolla, että me kysymme aikataulussa. Siirrymme opiskelijakysymyksiin ja seuraavat menevät Alexander Stubbille ja Sari Essayahille. Hei, minun nimeni on Aino Uitamo. Opiskelen suomen kieltä 3. vuotta Oulun yliopistossa
ja haluaisin esittää kysymyksen Alexander Stubbille. Eli mitäs mieltä olette opiskelijoiden toimeentulon heikkenemisestä ja velkaantumisen lisääntymisestä? Kiitos. Hyvä kysymys, joskaan se ei välttämättä ole ihan tasavallan presidentin ydintehtävään kuuluva. Mutta velkaantumisesta pidän sitä kehitystä, mikä meillä on ollut viimeiset 15 vuotta huolestuttavana. Tällä hetkellä meidän verrokkimaihin eli Pohjoismaihin meidän velkasuhteessa bruttokansantuotteeseen tekee jatkuvaa nousua. Meillä on tällä hetkellä valitettava trendi, että näyttää olevan niin, että yksi hallitus kuluttaa ja toinen sen jälkeen sopeuttaa. Sen takia pidän tasavallan presidentti Sauli Niinistön ehdotusta tällaisesta yliparlamentaarisesta ryhmästä hyvänä. Opiskelijan näkökulmasta ymmärrän opiskelijaa täysin. Itse en olisi pystynyt opiskelemaan Yhdysvalloissa tai sen jälkeen ilman vahvempaa opintotukea. Ja opiskelijoiden asemien jonkinasteinen tasaaminen, auttaminen tässä tilanteessa on tärkeää, koska ilman opiskelijoita, ilman vahvaa koulutuspohjaa tämä maa ei tule jatkamaan yhtenä maailman parhaista maista. Kiitos. Kiitos. Seuraavaan kysymykseen. Hei, olen Eveliina Tiusanen ja opiskelen arkeologiaa Oulun yliopistossa. Minun kysymykseni on Sari Essayahille. Pitäisikö Suomen olla suunnannäyttäjä ilmastonmuutoksen torjumisessa, vaikka se olisi lyhyellä aikavälillä haitallista Suomen taloudelle? Kiitos. Kiitos. Kysymyksessä oli oikeastaan juuri se asetelma, joka me usein niin kuin nähdään, että nämä olisi jotenkin toisensa taas poissulkevia asioita. Vaan itse näin niin, että kun Suomi on hyvinkin edelläkävijä monissa esimerkiksi cleantech-teknologiaan liittyvissä asioissa, meillä on osaamista vaikkapa metsätalouden puolella, metsän kasvatuksessa, tämän tyyppisten asioiden vieminen muualle, niin sehän nimenomaisesti tuo suomalaiseen kansantalouteen lisää rahaa. Eli se, että me edistämme ilmastonmuutoksen torjuntaa, meidän kädenjälkemme näkyy siellä maailmalla, niin sitä kautta me myöskin kasvatamme meidän talouden vientiä, ja tämä on mun mielestä niin kuin win-win-tilanne. Kiitos. Ja kiitos napakasta vastauksesta. Kyllä, kiitos napakasta vastauksesta. Siirrymme illan viimeiseen teemaan. Pois Natosta ja turvallisuuskysymyksistä ja ehkä vähän bisnesmaailmastakin, koska suomalaiset haluavat, että presidentti on myös arvojohtaja, joten siirrymme tähän tematiikkaan ja lappuäänestys tähän kärkeen. Kysymys, kyllä ei laput valmiiksi, kysymys kuuluu, lähtisittekö mukaan yhdenvertaisuutta ja moninaisuutta tukevaan Pride-kulkueeseen? Kiitos. Kiitos. Presidentit halutaan kyselyiden perusteella olevan myös rohkea keskustelun avaaja. Nyt voisi oikeastaan kaikilta kysyä, ja lähdetään Haavistosta menemään lyhyesti tähän suuntaan lyhyillä vastauksilla, että mikä olisi sellainen keskustelun avaus, jonka haluaisitte esittää tässä ja nyt, rohkea keskustelun avaus? Ja lyhyitä vastauksia. Kyllä. Viittasin jo tähän nuorten tilanteeseen ja nuorten mielenterveyskysymykset, masennus ja se palvelujen saatavuuden heikkous nuorten osalta. Me samaan aikaan puhutaan siitä, että halutaan Suomeen lisää lapsia, mutta sitten kun meillä on niitä lapsia, niin me ei huolehdita heistä silloin, kun heille tulee vaikeuksia. Ja tämä on suurta tuhlausta. Meidän pitäisi ottaa vahvempi ote lasten ja nuorten kysymyksistä. Siinä olisi presidentille hyvä keskustelun avaus. Sari Essayah. Jatkan vähän samalla linjalla, mutta laajana, eli väestöpolitiikka kaiken kaikkiaan, että tätä menoahan me olemme aika lailla ikääntyvä kansakunta, kuihtuva kansakunta, ja todellakin Suomessa niin tällä hetkellä nuorten perheiden lapsilukuhaaveet ei toteudu. Meidän pitää tehdä sellaista perhepolitiikkaa, että meillä olisi enemmän ja mahdollisuuksia enemmän useammalla toteuttaa se lapsilukuhaaveensa, ja sitten toisaalta ajattelee, että meidän pitää huolta myöskin ikäihmisistä, että ymmärtää tämä, että ikäihmiset ovat olleet se sukupolvi, joka on rakentanut tämän Suomen, sodan jälkeisen Suomen, ja siinä mielessä on kunnia velka hoitaa heidän terveydenhoitonsa ja heidän vanhustenhoitonsa tässä tilanteessa. Alexander Stubb. Ehkä näkisin enemmän niin, että tasavallan presidentin ei välttämättä pidä olla rohkea, saatikka räväkkä keskustelun avaaja, vaan hänen pitää olla osa sitä keskustelua, ja sen takia, jos jonkun avauksen tekisin,
niin kehittäisin Kultaranta-keskusteluja eteenpäin ulko- ja turvallisuuspolitiikasta laajemmiksi keskustelufoorumeiksi, jossa tasavallan presidentti olisi ympäri maata läsnä suurimmissa keskusteluissa kuuntelemassa, keskustelemassa erityisesti vaikeista kysymyksistä, sellaisista, joista meidän pitää kohdata kasvokkain, maahanmuutto, ilmastonmuutos tai teknologia. Eli oma avaukseni olisi keskustelufoorumit. Mika Aaltola. Joo, siis läsnäolo on hyvin tärkeää, kuunteleminen, ja presidentin pitää kiertää maata. Ja tässä kun politiikan ulkopuolisena ehdokkaana on kiertänyt, niin ihmiset tulee mielellään juttelemaan. Ja tuossa toi Pekan ja Sarin tuoma asia on hyvin tärkeä. Presidentin pitää sitä koko ajan pitää mielessä, että väestörakenne on kohtalo. Se pitää saada parempaan kuntoon. Eli se olisi yksi sellainen teema. Se liittyy myös siihen Suomen puolustukseen ja tulevaisuuteen, se ylisukupolvisuus, se katkeamaton ketju, jota Suomen niemellä on vaalittu. Se sitoo meitä toisiimme. Pidetään lapsista huolta, nuorista ja sitten arvokkaasta vanhuudesta. Ne on kaikki semmoisia kulmakiviä, että kun niissä nyt on vähän saa tämmöistä löysyyttä, niin silloin se Suomi-talon seinät, ne näyttää vähän haperoilta, ja siitä tulee sitä näköalattomuutta. Kiitos, otetaan löysiä pois nyt näistä puheista. Urpilainen seuraava. Mä haluaisin nostaa keskustelua sisäisestä turvallisuudesta, koska koen, että nyt on paljon puhuttu näistä turvallisuusuhista, jotka tulee ulkoapäin, mutta hyvin vähän puhuttu siitä, että miten Suomi voi. Ja kokeeko suomalaiset tämän maan edelleen puolustamisen arvoiseksi? Ja siihen liittyy totta kai nuorten mielenterveysongelmat, nuorten hyvinvointi. Siihen liittyy ikäihmisten pelot siitä, saavatko he hoitoa, jäävätkö he yksin. Siihen liittyy ylipäänsä tämmöinen vastakkainasettelu, toistemme tuomitseminen, kanssaihmisten kutsuminen loisiksi, yhteiskunnan hyväksikäyttäjiksi, kova retoriikka, joka on lisääntynyt sosiaalisessa mediassa, mutta myös eduskunnassa ja julkisessa keskustelussa. Ja tästä haluaisin nostaa keskustelua. Kiertäisin niin kuin Martti Ahtisaari maakuntia, mutta järjestäisin myöskin keskustelutilaisuuksia ja erityisesti nuorille, koska kiitos, se on Jussi mielestäni Halla. Tärkeää. Minun mielestäni tasavallan presidentin, kuten kaikkien päätöksentekijöiden, tärkein tehtävä on puolustaa suomalaisten turvallisuutta ja hyvinvointia, ennen kaikkea niiden, joilla on vähemmän työkaluja oman itsensä puolustamiseen, ja se koskee Suomessa ennen kaikkea nuoria. Yhtäältä siksi, että heidän poliittiset vaikutusmahdollisuutensa ovat tietysti vähäisemmät kuin aikuisille, ja toisaalta siksi, että nuoret sukupolvet ovat meillä pienempiä kuin iäkkäämmät sukupolvet. Ja itselleni tekee pahaa katsella sitä, että lapset eivät voi käydä turvallisesti koulua, että he joutuvat kadulla pelkäämään sitä, että heiltä varastetaan vaatteet päällä tai heidät pahoinpidellään siellä. Minun mielestäni ihmisten fyysisen koskemattomuuden loukkaamisesta langetettava hinta, siis rikosseuraamuksissa, on liian matala tällä hetkellä. Ja kiitos, Pren. Kannan huolta siitä, että Suomessa on aivan liikaa eripuraa ja kahtiajakoa, alueellista ja sosiaalista. Ja tällä hetkellä työmarkkinoilla ollaan ajamassa tilannetta suoranaiseen yhteen törmäykseen. Kannustavana unilukkarina kannustaisin hallitusta ja työmarkkinaosapuolia siihen, että yritetään yhdessä vielä. Suomea ei rakenneta riidellen ja repien, vaan neuvotellen ja sopien. Kiitos. Anders. Mä oon huomannut kampanjatilaisuuksissa, että ihmisillä on erittäin suuri huoli ja myöskin tarve kuulla ehdokkaiden näkemyksiä suomalaisen yhteiskunnan nykytilasta ja suomalaisen yhteiskunnan tulevaisuudesta ja huoli eriarvoisuuden kasvusta erityisesti. Joten mä tekisin keskusteluavauksen liittyen suomalaiseen köyhyyteen. Minusta vaikuttaa siltä, että päättävässä asemassa olevat monet tänä päivänä eivät ymmärrä sitä, mikä on taloudellinen niukkuus Suomessa. Ja koen kyllä, että presidentti voi olla erittäin tärkeässä tehtävässä siinä, että tuo niitä ihmisten arkisia tilanteita esille ja myöskin viestii ihmisille, että välittää ja näkee sen hädän, mitä monet kokee.
Kiitos. Kiitos. Mennään ihan kohta opiskelijavideoihin. Nyt ihan nopea kierros. Vastatkaa vaan jommin kummin, ei perusteluita. Kumpi teille sopii paremmin suuhun, isänmaa vai synnyinmaa? Li, aloittakaa. Varmaan synnyinmaa. Suomen tasavalta, se sopii se. Saa yhdellä sanalla, yhdellä, jompikumpi. Ensimmäisenä, että molemman, useamman polven suomalaisille. Suomen tasavalta. Jussi Halla. Isänmaa. Urpilainen. Isänmaa. Aaltola. Isänmaa. Stubb. Kun isänmaa kutsuu, silloin mennä. Essaija. Isänmaa. Isänmaa, isänmaallisuus. Ja nyt opiskelija. Ja sitten otetaan viimeiset opiskelijakysymykset, ja ne tulevat Jutta Urpilaiselle ja Olli Reinille. Hei, olen Juuso Säkkinen, opiskelija Oulun yliopistossa kauppatieteitä, ja mulla olisi kysymys presidenttiehdokas Jutta Urpilaiselle. Viime aikoina leikkaukset on kohdistuneet erityisesti nuoriin, niin miten presidenttinä lähti sitten konkreettisesti purkamaan sukupolvien välistä epätasa-arvoa? Kiitos. Koska kunnioitan toimivalta kysymyksiä, se tarkoittaa sitä, että talousasiat ja lainsäädäntö kuuluu eduskunnalle ja hallitukselle, niin presidenttinä olisin vahva arvojohtaja ja omassa toiminnassani, kun presidentti on henkilö, joka ei tarvitse käyttää huutomerkkiä, eli hänen äänensä kuuluu, niin sekä puheissani, haastatteluissani nostaisin esille nuorten hyvinvointia ja nuorten äänen kuulumista yhteiskunnassa. Ja olen esittänyt konkreettisesti, että jos tulee valituksi tasavallan presidentiksi, niin muodostan tämmöisen nuorisofoorumin, johon kutsun eri puolilta Suomea, myös Pohjois-Suomesta, nuoria eri taustoista, jotta nuorilla on mahdollisuus tavata tasavallan presidenttiä, esittää hänelle näkemyksiä, mutta saada sitä kautta myöskin äänensä paremmin suomalaisessa yhteiskunnassa kuuluviin. Kiitos. Kiitos. Usein leikitään tämmöisellä ajatuksella, että kenet pyytäisit illalliselle luoksesi, jos saisit pyytää kenet tahansa, mutta ai niin, anteeksi, vielä toinen opiskelijakysymys, pahoittelut, Olli Rehn. Nyt saadaan aikaa miettiä. Hei, olen Manta Mankinen ja opiskelen informaatiotutkimusta Oulun yliopistossa, ja mun kysymys on Olli Rehnille. Eli kuinka Suomen presidentti, eli Suomen keulakuva, voi vähentää mielenterveyteen liittymää stigmaa yhteiskunnassa? Kiitos. Tämä on valtavan tärkeä kysymys. Tiedän hyvin, että monilla nuorilla on varsinkin korona-ajan jäljiltä jaksamiseen liittyviä ongelmia, opiskelijoille myöskin, ja mielenterveysongelmia. Ja mielenterveysongelmat ovat tällä hetkellä jo suurin työkyvyttömyyseläkkeiden syy. Sen takia ne eivät ole mikään vähäpätöinen, ei kansanterveyden eikä kansantalouden näkökulmasta. Sen takia haluaisin puhua sen puolesta, että mielenterveyteen ja nuorten jaksamiseen liittyvät ongelmat ovat ymmärrettäviä ja niihin pitää pystyä löytämään yhteiskunnassa ratkaisuja sekä ennaltaehkäisevällä toiminnalla rakentamalla hyvää yhteiskuntaa, jossa kaikki kokevat olevansa osallisia, että myöskin pitämällä huolen mielenterveyspalveluista. Kiitos. Kiitos. No niin, nyt kaikki ovat saaneet vastata opiskelijakysymyksiin ja tentti alkaa olla loppupuolella. Tässä on 1,5 tuntia menty. Pienenä tällaisena loppukanettina voitaisiin tuoda esille, että Ouluhan tulee olemaan vuonna 2026 Euroopan kulttuuripääkaupunki. Ja pienet sille, siitä tulee hieno vuosi. Ja nyt sitten siihen ajatusleikkiin, jos te olisitte presidentti, kun viittasin äsken tuohon ajatusleikkiin, että usein kysytään, kenet ottaisit illalliselle luoksesi, jos saisit ottaa kenet tahansa. Mutta kenet toisitte presidenttinä Ouluun kulttuuripääkaupunki vuotena? Li Andersson. Ja otetaan siihen vielä toinen valtiopää. Lähdetään siitä sitten puolesta välistä. Mennään ensin tällä alkuun. Toivottavasti saisin viedä sinne vaikkapa Joe Bidenin, jos mä saisin hänet vierailulla tänne presidenttinä, olettaen, että hänet valitaan uudestaan. No niin, mä myöskin toivon. Suoraan huipulta liikenteeseen. Olli Rehn, kenet toisitte Ouluun? Toin Euroopan keskuspankin pääjohtajan Christine Lagarden ja 25 muuta Euroopan keskuspankkiiria Ivaloon Saariselälle viime keväänä. Ja voisin oikeastaan tuoda
lopulta vuodesta 2026 niin Euroopan komission puheenjohtaja Christine Lagarden vieraakseni tänne Ouluun. Kiitos. Valtiovierailu. Jussi Halla-aho. No, ehdokas Anderssonin puheenvuorosta inspiroituneena toisin tänne sitten ehkä Donald Trumpin. Loistavaa, Jutta Urpilainen. Mä toisin varmaan Ranskan presidentti Emmanuel Macronin, koska Ranskahan on tämmöinen kulttuurimaa ja on hyvin ylpeä omasta kulttuuristaan. Joten musta olisi kiva saada Emmanuel Macron Ouluun ja nauttimaan myöskin Oulun tarjoamasta kulttuurista. Kiitos. Ja koska tämä on Puolen Suomen vaalitentti ja tässä on siis Kaleva ja Lapin kanssa edustettuna, niin nyt täytyy kääntää katseet Rovaniemelle ja loppuseurakunta voi vastata kysymykseen, kenet toisitte vierailemaan joulupukin luokse? Mika Aaltola. No, tuossa oli hyviä vastauksia, että kun omat Yhdysvallat kontaktit on melko hyviä, kun siellä on vuosikausia 8 vuotta suurin piirtein asunut. Mutta toisaalta joulupukin luokse niin toivoa tarvitaan erityisesti Ukrainassa ja toivottavasti siinä vaiheessa Ukraina on voittanut ja Venäjä on lyöty Ukrainassa. Eli pyytäisin Zelenskin tänne käymään. Hienoa. Alexander Stubb. Joo, mulla oli myös ilo ja kunnia sillä aikana ulkoministeri ja muutoin niin tuoda paljon kansainvälisiä vieraita itse asiassa Saariselälle. Meillä taisi olla 3-4 tällaista tilaisuutta, mutta kun puhutaan joulupukista ja Rovaniemestä, niin silloin mä rupesin katsomaan sitä vähän bisnisnäkökulmasta. Ja sitten mä miettisin, että mikä on maailman väkirikkain maa. No sehän on Intia, eli mä toisin Narendra Modin. Saatais myytyä paljon tavaraa sitten Intiaan. Sari Essayah. Jaa, tää on hankala juttu joulupukin luokse. Mulla oli ensin nimittäin mielessä myöskin Zelenski, mutta hänet on jo varattu Mikan vieraaksi, joten niin. Saat Sari tulla mukaan. Joo, no ehkä mä sanoisin, että joulupukki, jos hän voisi antaa sitten myöskin sen rauhanpaketin ja sitä kautta sitten Zelenskille sen ojentaisi. Kiitos. Pekka Haavisto. No, rauha tuli minullekin mieleen joulupukista ja jos puhuttiin sitä vuodesta 2026, niin olisikohan tuolla Lähi-idässä rauha, olisikohan se Palestinan valtio perustettu, Israel ja Palestinan presidentit paiskaisivat kättä joulupukin luona. Hyvät ehdokkaat, lämmin kiitos keskustelusta. Lämmin kiitos, että tulitte meille kylään tänne pohjoiseen, tarmoa vaalikentille. Ennakkoäänestys alkaa 17. päivä tätä tammikuuta ja sitten varsinainen ensimmäinen vaalipäivä on sunnuntaina 28. tammikuuta. Lämmin kiitos yleisölle paikan päällä täällä Pohjankartanon salissa ja kiitokset myös kotikatsomoihin sinne striimin päähän. Oikein hyvää viikonloppua kaikille.